jolloin täällä tosi hyvä yhteishenki. Kaikki on tosi mukavia toisilleen ja hyvä meininki. Meillä on tosi kivaa opiskelijoita ja opettajat tukemassa sitä. Opettajat täällä on tosi rentoja, kannustavia ja osaavia. Meidän opettajat on tavoitteellisia, mutta silti tunnelma on rento, koska se on paras tapa saavuttaa tuloksia. Tietotiellä on parin viime vuoden aikana panostettu tosi paljon opiskelijoiden hyvinvointiin. Yksi tapa, miten me ollaan kehitetty tässä koulussa yhteisöllisyyttä, niin me laitettiin pystyyn koulun futis- ja sählyjoukkueet. Ja se on ollut erittäin hyvä. Se on vienyt hommaa eteenpäin. Jokaiselle pyritään löytämään vähän jotakin. Niille, jotka on kovia tekijöitä ja menijöitä. Ja toisaalta täältä löytyy myös tilaa niille, jotka on hiljaisempia ja kaipaa semmoisia rauhoittumishetkiä sinne päivään. Täällä on paljon yhteisiä tiloja, missä voi vaan hengailla tai tehdä läksyä tai vaikka pelata. Biljardia voi pelaa, shakkia, pingistää, lautapelejä, kuntosalia, liikuntasalia. Välitunneilla ja hypäreillä täällä on tosi helppo löytää tilaa. Meillä on semmoinen lounge, missä me voidaan hengata aina välkillä. Opiskelijakunnan hallituksella on täällä joka vuosi vaalit, missä kaikki opiskelijat pääsee itse vaikuttaa. Meillä on tosi aktiivinen opiskelijakunnan hallitus, joka tekee paljon meidän koko kouluyhteisön eteen. Ajaa opiskelijoiden asioita ja järjestää kaikkea toimintaa opiskelijoille. Tietotielukio on sopivan kokoinen lukio. Näin meillä on mahdollista tarjota iso kurssivalikoima, mutta silti meidän opettajat tuntee opiskelijat. Mun mielestä tänne tietotielle mahtuu kaikenlaiset ihmiset saman katon alle ja jokainen saa olla juuri sellainen kuin on. Meillä on tää koulussa aktiivista tutor-toimintaa ja sitten meillä on ryhmäytyspäivä uusille oppilaille, että ikätovereensa tutustu. Täällä oli tosi helppo aloittaa lukio-opinnot ja täällä sai alussa tosi monelta eri henkilöltä tukea. Meillä on kuraattori, meillä on opiskeluhuollon psykologi, terveydenhoitaja paikalla joka päivä. Tavoitteena on se, että opiskelija menestyy täällä opinnoissaan, mutta samalla voi hyvin. Meillä on tosi hyvä kielivalikoima ja mahdollisuus opiskella monenlaisia kieliä. Saksaa, ranskaa, espanjaa, venäjää ja sitten aikuislukiossa italiaa kanssa. Me ollaan ESN-koulu ja meiltä voi tosi helposti lähteä lyhyisiin vaihtoihin lentolipun hinnalla 10 eri maahan Euroopassa. Mä kävin viikonvaihdossa Italiassa ja se oli tosi mielenkiintoista. Mä oon itse ollut Ranskassa ja Saksassa niissä ESN-projekteissa. Mä oon itse ollut Portugalissa, mut sit mun kaverit on käynyt esimerkiksi Ranskassa, Saksassa, Espanjassa, Puolassa, Alankomaissa ja Italiassa. Mä tuun tänne lukioon toiselta paikkakunnalta ja bussiyhteydet ei ainakaan ollut ongelma. Mä käyn Toijalasta käsin lukiota, mulla ei oo ollut mitään ongelmia niin kuin bussien kanssa. Ne menee käytännöllisesti kouluun pääsee, koulusta pääsee pois, niin menee varmaan tunnin välein siinä aika lailla bussia.